Justus Kainulainen, pitkästä aikaa maaottelu takana ja päällimmäiset ajatukset ottelun jälkeen. No ei mitään, tosi hauska. Tosi hauska oli taas pitkästä aikaa päästä pelailemaan näitä kansainvälisiä pelejä. On siitä aika pitkä tauko, varmaan melkein pari vuotta. Niin tosi kiva oli päästä pelaamaan. 8-3 voitto Ruotsista ja Justus Kainulaiselle 3 maalia. Miten analysoit? No ei, meillä aika hyvin on lähtenyt tuon meidän ketjun kanssa hommat rullaamaan siinä. Et laitetaan isoille miehille palloa kulmaan, niin hyviä asioita tapahtuu. Nyt on pitkästä aikaa eka maaottelu ja kuitenkin tämä merkittävä askel sitten kohti niitä joulukuun kotikisoja, niin mitä ajatuksia ne herättää? No totta kai se tuo kahta kauheammin treenimotivaatioa siihen, että kyllä se aika kova nälkä on aina aamuisin lähteä treenailemaan, että ei siitä paljon tarvitse kysellä, että lähdetäänkö treenaamaan. Krister Savonen, pitkästä aikaa maaottelu takana, päällimmäiset ajatukset, mikä fiilis? Erittäin hyvä, että siinä mitenköhän 1,5 vuotta varmaan on ollut taukoa näistä maaotteluista ja sitten totta kai kun Ruotsi on tullut Eerikkilään, niin se on aika spesiaali tilanne meille, että ei ole ennen tainnut käydä ja ei auta kuin nauttia näistä, että pääsee taas pelaamaan. Tosiaan aika kova aloitus, 8-3 voitto. Miten analysoit ottelu? Ihan hyvin taisteltiin, että se oli niin kuin, mistä voi olla tosi tyytyväinen, että pallon kanssa voisi vähän ottaa rauhallisemmin aina välillä ja koittaa hallita sen kanssa enemmän, mutta vähän näkyy ehkä se, että ei olla pelattu näitä maaotteluita pitkään aikaa, että intoa oli ja järkeä aina vähän vähemmän, mutta tyytyväinen ollut. Näytti paikka varsinkin alussa ja miksei lopussakin, että oli todella fyysistä peliä. Että vähän jopa niin kuin tuntui siltä, että yritettiin kaverista ottaa henkistä yliotetta. Oliko se kova painia? Joo, kyllä. Että kyllä me sillä lähdettiin, että noin on tullut meidän kotiluolaan, että ei tehdä niille helpoksi missään vaiheessa. Aika hyvin saatiin sitä suoritettua. Tänään pelasit ykkösketju alla niin kuin aika usein ja aika harvoin niitä maaleja tulee, mutta tänään tuli. Miten kommentoit? No se on, kun tuolta vasemmalta laiturilta harvemmin tippuu pallo. Et nyt kun Miklu oli sinne eksynyt, niin tiputti mukavasti ja sain sisään siitä laitettu. Mikko Kailiala, pitkästä aikaa maaottelupeli takana Ruotsia vastaan, päällimmäiset tunnelmat. No tosi hyvät, että pari vuotta tässä on vierähtänyt, kun on viimeksi päässyt laittaa Suomi-paidan pää, niin tosi siistiä. Ja varmaan näkyy tuolla kentälläkin, että kyllä oli aika tuommoista energistä peliä, että enemmän jalkoi kuin järkeä, mutta hyvä peli meille ja selkeä voitto, niin ihan kiva tästä jatkaa. Tosiaan selkeä 8-3 voitto teille. Miten analysoit tapahtumia? No, varmaan kaveri olisi muutama voinut lisää lapioida. Et meillä oli ruukin veskari, kun pelasi hemmetin hyvin ja selvittiin parista tilanteesta. Ja käytettiin omat maalipaikkamme ehkä vähän paremmin hyödyksi kuin kaveri. Et siihen ratkesi tänään ja ei ne päässyt oikeastaan missään vaiheessa rinnalle. Meitä aika tuommoinen semi-ämpti peli. No huomenna pelataan heti uudestaan Ruotsia vastaan, niin vaikka tänään selkeä voitto, niin mitä pitää parantaa? No kyllä varmaan tuommoinen pallollinen huolellisuus ja ylipäänsä, että siellä kentällä alkaa tapahtua fiksuja asioita. Tänään oli ehkä vähän enemmän tunnet kuin järkeä. Huomenna kun saadaan vähän rakenteet kuntoon ja syötöt lapaa ja pallot haltuun, niin veikkaan, että voitetaan vielä enemmän. Pitkästä aikaa eka maaottelu ja tämä on tietenkin merkittävä askel kohti sitten sitä kotikisoja joulukuussa, niin mitä ajatuksia ne kisat herättää? Kylmiä väreitä tulee. Aika moni oli varmaan valmistautunut pelaamaan jo reilu 8 kuukautta sitten, mutta vallitsevan tilanteen takia ne nyt siirtyi ja nyt ollaan saatu vähän lisäaikaa. Niin tuolla on aika nälkäs tukko ja tosi hyviä pelaajia tulee jäämään joukkojen ulkopuolelle, mutta kyllä tulee niin kuin äärettömän kivikova joukkoja olemaan, se on ihan varmaa. Kilpailu on tosi kovaa pelipaikoista ja kyllä niin kuin se haluaa kaikki, ketä tässä joukkueessa on viime aikoina pelannut, niin haluaa olla siellä mukaan ja iso asia meille kaikille.